On surullista, että joudun tässä teolminaisuudessa olemaan jälleen kerran yhteydessä teihin kaikkiin, jotka olette syyllistyneet eri asteen rikoksiin tänäkin uutena vuotena. On tullut ilmi tapauksia, jossa on mitä törkeimmällä tavalla rikottu puiden koskemattomuutta. On ollut tapauksia, joissa puita on kaltoin kohdeltu, räjäytelty raketteja lähellä lehvästöä, palavaa materiaalia on tippunut puiden oksilta. On tilanteita, jossa on jouduttu lähes sammuttamaan puita. Olen myös erittäin pettynyt siihen, että tänäkin uutena vuotena roskakatosten koskemattomuutta on mitä törkeämmällä tavalla rikottu. On tilanteita, jossa mitä törkeämmin on nöyryytetty, pahoinpidelty ja jopa polttomurhattu roskakatoksia. On useita tapauksia, joissa on roskakatoksien sisällä olevat roska-astiat ovat joutuneet kärsimään. On 2 tapausta. Toinen Vantaan Hakunilassa ja toinen Itä-Helsingissä. Kaupungin osaa me emme mainitse, koska ei ole vielä varmoja tietoja. Molemmissa tapauksissa roskakatoksen jäteastiat joutuivat silmittömän tulipalon uhreiksi, jonka aiheutti ilotulitteet. Jäteastioilla ei ollut minkäänlaista mahdollisuutta poistua lukitusta puisesta rakennuksesta, jätekatoksesta, joka muuttui ansaksi, palavaksi loukuksi. Nyt tämänhetkisen rikostutkinnan nimikkeenä on jätekatoksen ja jäteastioiden törkeä kuolemantuottamus. Rikon nimikkeet voivat vielä koveta tapoksi tai murhaksi. Näyttäisi siltä, ettei ole tilanne ollut näin huono moniin vuosiin. On tapauksia, joissa vain lieviä yksittäisiä roska-astioita on poltettu ilotulitteilla. Näissä metallisissa astioissa on oikeastaan palannut vain roskat, mutta emme voi unohtaa roskiakaan. On myös tapauksia, miten maaseudulta on tullut tietoon. Surullisia tapauksia niistä tapauksista, jotka ovat kohdistuneet viattomiin postilaatikoihin. Yksittäisiä postilaatikoita on räjäytetty kappaleiksi. On myös postilaatikkorivejä, pääosin muovisia, jotka on yksitellen räjäytelty riemun kiljahdusten saattelemana, julkisena lynkkauksena tai teloituksena. On pyydettävä, että jos joku näistä asioista taisi katketa tosissaan, tässä tuli viesti tai oikeastaan puhelu. Puhelun aikana minulle tuli tieto, että alueella maaseudun
piirissä on ollut useita vahingontekoja, lieviä postilaatikoihin kohdistuneita. On myös yksittäisiin roskaistioihin kohdistuneita. Ylimpänä poliisijohtajana, koko Suomen valtion ylimpänä poliisiviranomaisena, pyydän teitä kaikkia ottamaan yhteyttä lähiseudun poliisiinne niin, että saataisiin vahingontekijät, rikolliset, nämä murhamiehet ja tappajat, pahoinpitelijät, jotka ovat pahoinpitelleet viattomia luontokappaleita sekä heikommassa asemassa olevia esineitä, saataisiin vankilaan ja lievimmissä tapauksissa vain lyhyksi ajaksi putkaan hieman mukiloitavaksi. On törkeää, että yhteiskuntamme on tällainen, että täällä voi uutena vuotena kerran vuodessa aiheuttaa valtavia vahinkoja kaikelle mahdolliselle fyysiselle esineistölle ja luontokappaleelle, puille. Toistan, jos tiedätte asiasta jotain, ilmoittakaa kotiseutunne poliisille. On tärkeää, että asiat tutkitaan ja selvitetään. Toivotan kaikille riemullista ja iloista uutta vuotta sekä kaikille niille, jotka ovat vahingontekoihin syyllistyneet. Toivotan, että te jäätte kiinni ja joudutte kärsimään teoistanne ankarimman säännöstön ja lain mukaan. On myös mahdollista, että eduskunta kiristää lakeja vielä jo mahdollisimman pian, jopa tällä vaalikaudella. On täysin mahdollista, että näin käy. Toivon syvästi, että yhteiskuntamme, sanoisinko, pohjasakka saataisiin pois niin, ettei olisi minkäänlaista hätää ja huolta. Pyydän myös resursseja lisää, jotta saisimme ennaltaehkäistyä mahdollisimman paljon edellä mainituista asioista. Pahoitteluni ja anteeksi pyytöni sen puolesta, että poliisi ei pystynyt ennakoimaan ja estämään näitä vahingontekoja.